Hyvää iltaa. Hetken kuluttua alkaa MTV:n Nelostudiolta sunnuntai-television lähetys. Kodin suuri keittiökirjasto. Paljon enemmän kuin keittokirja. Tule herkullisten makujen ja osaamisen ilon maailmaan. Kodin suuri keittiökirjasto. Parket-muovilattiat on tehty elämistä varten. Maan laajin valikoima. Tutustu. Jos särkee päätä, mutta on pakko mennä töihin, on hyvä muistaa Disperiin. Se antaa parhaan lievityksen heti säryn alkuoireisiin otetulla 2 tabletin kertaannoksella. Disperiinin vaikuttava lääkeaine on asetyylisalisyylihappo. Sen särkyä lievittävät ominaisuudet ovat tutkimusten mukaan verrattavissa moneen reseptipakon alaiseen lääkeaineeseen. Ellei särky ole tilapäistä, anna lääkärin selvittää sen syy. Kitka vastustaa liikettä ja kuluttaa energiaa kaikkialla. Autosi moottorin kitkaa alentaa tehokkaammin tämä öljy, Silver My. Silver My säästää myös enemmän polttoainetta. Tämän todisti tuulilasin säästötesti. Valitse Suomessa kehitetty Silver My, ympärivuotinen testivoittaja. Saat sen Teboilista. Terveisiä T-Marketista. Nyt on tosi terävät tarjoukset. Kupongilla iso rasia Kotisaaren triojäätelöä vain 9,80 ja VKT:n maittavia pakastevihanneksia vain 1,95. Nyt kannattaa siivota. Uusi entistä tehokkaampi pieni sinipiika nyt vain 59 markkaa ja Fazer-kilpailussa palkintona videopeli. Siis huomenna T-Markettiin. Tätä autoa olet odottanut. Sen voima ja tekniikka ovat arvoisiasi. On tullut aika sinun valita ensi Volvosi. Turvallinen omistaa. Erinomainen ajaa. Volvo.